Tää on kiva ja nää italialaiset pelikoneet, kun ei tältä saa leipääkään otettua. Se on jäänyt sinne. Peli maksaa tässä niinku, että panoks 2 euron panoksella voi voittaa tämmösen leivän. Mä oon jo saanut tiputettua sen tonne, mutta nyt vielä pitäisi saada käsi tuolta rööriin. Tuleeko sieltä mitään? Vähän huonosti. Voi saakeli, mikä peli. No niin, nyt mä pudotin tohtaan ton vesipullon. Yritin pudottaa tänne leivän päälle, että se tulis niinku tuolta. Mutta se ottikin tommosen 5-1 tästä ihan reunasta. Mutta se tiputtikin jostain tästä tosta kohtaa. No niin, nyt seuraavaa. Mitä sitten pudotetaan? Mä ehdotan toi. Pitäisikö kokista? 7-1 sait ainakin varmasti sen leivän päälle. Jos, katsotaan tuleeko. No niin. No niin. Ja nyt se kolapullo jäi. Oi vittu. Mitä näitä? Mikä tää on? Ei saakeli. No niin, lisää rahaa. Mikä sitten? Toinen kolapullo. Tulee ainakin hyvät eväät. No niin, seuraava yritys. Kyllä. No, on niin koukuttavia nää pelikoneet. Tässä mä myöhän sitä nyt junastakin vielä. Niin. Pakko yrittää, niin 7-1 lähtee. Hei. No niin. Joko. Mitä? No sitten vielä seuraavaa. Eiköhän tää tästä kohtaa. No niin, voitin sitten pelikoneesta 3 pulloa kokista, 1 pullon vettä ja leivän. Hyvin meni.